trying to forget you. A million years on the road, and still I need someone to hold. I gotta stop and turn around, leave those things that I have found, and come back to you. And I wandered through the deserts, and I traveled across the skies. I tried to capture things which weren't mine. I hear your voice in the flowers, silent whispers in the trees, and I can't stand that feeling again when the sun turns to rain. A few possibilities, lot of broken dreams. Too many changes can turn one's life to something odd on the other side. There's no help around. There's something in our hearts. Ja tämmönen laulu. Klaus antoi 8 pistettä. No, mahdottoman tyylikkäästi oli tehty tämä, että jotenkin se vaatii uskallusta käyttää vain oikeastaan 3 elementtiä: laulua, kitaraa ja huuliharppua. Ja se jo intro, jossa oli ensin tämä tämmöinen niin kuin hyvin rubaatonomainen, missä se huuliharppu tuli pitkällä äänellä sisään. Ja sitten oli se rytminen osa, jonka jälkeen lähti laulu, niin se oli perusteellisesti harkittua. Että ainut, mikä minun häiritsi, tuon loppupuolella lisätty jotain kapasaa sinne ja jotain naksua. Mutta muuten niin se oli äärettömän hyvin toteutettu. Ja sitten tuo teräskielinen kitara, niin se tuli niin hyvin esiin, se heleys siinä soitossa. Minusta hurjan hyvin tehty omassa laissaan. Hyvä, Eija tykkäsi kanssa kovasti. Niin. Joo, mä tykkäsin tämmöistä kitaramusiikista. Ja tää laulajan ääni, mä tykkäsin, että se sopi hyvin tän kitaran. Ja se huuliharppu oli hyvä siellä. Joo. Mä pidin todella. Joo, no entäs sitten? No sinä oli häpeämättömän romanttinen trubaduuri, joka lauloi ja tämmöinen herkullinen akustinen kitara ja sitten vielä huuliharppu. Siinä oli kaikki elementit kohdallansa, että se oli vähän semmoista jotenkin kuitenkin särmikästä. Se oli särmikästä kauneutta tässä hommassa. Yllätyksetön kyllä. Särmikästä kauneutta. Eikö se ollut? Mutta, joo. Tommi antoi 6. Niin, kun ei se oikein lämmittänyt. Se alkuun ensin se muistutti vähän sitä ensimmäistä kappaletta tässä, mikä oli pari kappaletta sitten. Ja sitten siinä tuli semmoinen mielikuva, että ei oikein, nyt kitaristi ei tiedä, että lähtisikö se tosta soittaa vai menisikö se tonne päin. Ja sitten vaikutti siltä, että perhän nyt joku pilli on jäänyt päälle, se tunki täältä läpi. Sitten selvisi kuitenkin siitä, se lähti menee ja Sä et ymmärtänyt siitä mitään. enpä. Jos ollaan rehellisiä, niin ei oikein purru. Joo. Eikö mä tykkään, että otetaan sittenkin se edellinen kappale takaisin. Se sai kumminkin 31 pistettä tähän asti. Eniten se oli Androis, en tiedä miten se sanotaan. Ja se oli kotimainen yhtye, When the Sun Turns to Rain. Ja mä en oikein tiedä, mistä nämä pojat on. Hyvin tehty. On minustakin tyylikäs juttu. Mä en tiedä, turkulainen tuottaja, sit siinä taisi olla uudenmaalainen bussi, millä ne liikkuu. Että ottakaa sitten selvää itse, mistä ootte kotos. Se on, Jukka, se kyllä hyvä puoli, että sä oot nykyisin ruvennut löytää näitä bändejä suomalaisia myöskin hyviä. Siis hyviä soittajia, eikä vaan huonoja soittajia. Se johtuu siitä, että Suomessa on erittäin hyviä tämmöisiä bändejä nykyään. Ja uusia monella. Kotimainen, saanko mä nostaa pistettä? Et, joo, oli kotimainen, joo. Se sai 31 pistettä. Seuraava kappale.